Tällä kertaa pitäisi yrittää vaihtaa vähän voimasiirroöljyjä tähän XC70. Mulla olisi tässä Haldexin uudet öljyt ja suodatin. Tämä valohan tuli mulle alun perinkin vähän semmoisena monivikaisena yhden liikkeen kautta. Ja yksi vika oli, että tuo neliveto ei toimi ihan kunnolla. Heti ensimmäiseksi tuli mieleen tietenkin, että se on tuosta jakolaatikolta porrit mennyt ja se suttii sieltä tyhjää, mutta siitä ei kuitenkaan ollut kysymys. Ja vähän se kun tämä tuli mulle, niin oli vielä lunta, niin pääsi kokeilemaan, että toimiiko tuo neliveto ollenkaan. Ja se näki kyllä heti, että ei se siinä jakolaatikossa se vika ole, että tuo neliveto kyllä toimii, mutta se lähtee vähän hitaasti matkaan. Ja sitten sillä oli vielä lisäksi tuolta Haldexilta vikakoodi, muistaakseni semmonen kuin DEM 0006. Eli se oli johonkin Haldexin paineisiin viittaava juttu. Ja mä sitten ajattelin, että vaihdetaanpa öljyt ja suodatin ja pumppu tähän, niin jos se sillä korjaantuisi. Vaan tämä ei ollutkaan aivan niin helppo homma, mitä mä luulin alun perin. Olokkareissa ja Skodissa ei ole tarvinnut ottaa tuo suodatin pois ja laittaa uustilalle ja vaihtaa öljyt, vai tässä näyttäisi, että pitää ottaa tuo kartaani pois, että saa suodattimeen pois. Ja kartaania ei oikein kunnolla mahdu ottaa pois, jos ei pura tätä pakoputkia pois. Eli aika työlää oloinen homma on kyllä. Mä ajattelin, että mä koitan ekana sillä, että mä en tätä pakoputkia ala irrottaa, vaan koitan tuon kartaani saada tuosta irti, niin näkee, että mahtuuko tuosta sitten ottaa pois tuo suodattin. Nyt olisi enää viimeinen pultti paikallaan tuolla, vaan on niin ahtaisa paikassa, että joutuu vaikka minkälaisia kikkoja käyttää. Toivotaan, että ei lipsaha nyt. Lähti se vissiin auki. No niin, on ihan älyttömän tiukassa tämä. Tästä ei lähde kuin tämä etuosa pois. Se jää tuo itse nivel tuonne kiinni. Tästä ei hyvännyt vääntää ollenkaan. Mä huomasin semmoisen, että täällä takana on tämmöiset ylimääräiset reijät. Tuossa missä näkyy kierrettä, niin se on se reikä, millä täältä tuli tämä kartaani tuonne laippaan kiinni. Mutta tuossa vieressä toinen reikä tuossa ylempänä, mikä vastaa sitten tänne kartaani laippaa täällä sisällä. Mä ajattelin, että jos mä sieltä saa lyötyä jollakin tuon pois, kun tuo ei lähde muuten irti. No niin, en tiedä miten tämä oikeasti pitäisi tehdä, mutta kokeillaan tällä. Mä laitan tuonne menee just tuonne pultti tuonne reikkään. Se osuu täältä tänne keskellä tänne laipan takaossa, tänne kartanin takaossa. Niin mä koitan tuota saada hakattua jollakin, niin jos se lähtisi pois tuo kartani tuolta. No niin, nyt mulla on tuo rauta tuolla pultin kannassa kiinni, niin mä kokeilen tätä rautaa tältä toiselta puolelta hakata, jos se auttaisi.
Sehän lähti irti. Hei. Näyttäisi, että tuo ei kyllä taivu tuo kartaani tuolta alaspäin. Mun on pakko irrottaa tuo keskeltä tuo kartaani tukirauta tuosta pois. Tai tuo mistä tuo kartaani on keskeltä kiinni. Tuosta nuo ottaa pois. No niin, piti tuo pakoputki irrottaa kuitenkin kokonaan pois. Tai sillä, että se jäi tuolta katista kiinni. Se nyt niin roikkuu käytännössä tuo etupäävaraansa, miten se tuolla ahtimella on kiinni. Siellä on jonkunlainen joustinpala, että toivottavasti se ei mene hajalle. Sen verran tipahti tuosta keskeltä tuo kartaani alaspäin, että se täältä tuli ulos. Ja se tulikin se läppä tuolta. Ei oo paljosta kiinni. Nyt se varmasti lähtee tuolta, kun pikkusen väännettä. No joo, sitten pitäisi tuo saada ilmeisesti irti tuolta. Tää varmaan koittaa jotkut pultit laittaa tuonne reikiin ja pidättää sillä kiinni sitä. No niin, mä oon nyt varmaan 3 tuntia tapellut tämän kanssa tässä. Se ei vaan lähde auki. Tässä on tosiaan niin tyhmästi tehty, että tässä on tämmönen värinävaimen niin tässä laipassa päällä. Ja se on noin kiinni tuossa Haldeksi pumpussa. Tuota pumppua ei saa pois eikä putsattua ilman, että tuo irrottaa. Mä kyllä löysin jonkun semmosen videon netissä, missä oli, että kun tätä hioo, tässä on tämmönen muovikuori tässä päällä, niin se mukaan lähtis pois, mutta toisekseen sitten vielä tuo ei taida näkyä oikein tuo, no joo näkyy. Tuo suodati on kanssa niin ahtaassa paikassa, että saako sitä vaihdettua. Siihenkin kyllä luki tuolla netissä, että se pitäisi saada pois tuolta ilman, että irrottaa tuota, mutta kyllä on ahasta. Kyllä tuntuu, että loppuu tältä päivältä mielenkiinto. Naamakin on ihan paskasako omaanut tuolla auto alla. No niin, uusi päivä ja uudet yritykset. Tässähän kävi tosiaan niin, että mä en saanut tuota mutteria auki tuolta laipalta, vaikka kuinka yritin. Vaikka miten yritin pitää tuolta kiinni mutta se vaan pyörii aina. Sitä en saanut pultti pyssyllä auki, enkä vääntämällä, enkä millään. Ja mä eilen sitä netistä kattelin. Ilmeisesti tuon suodattimen pystyisi vaihtamaan ja öljyt pystyisi vaihtaa ilman, että tätä irrottaa. Ja joku oli tuo pumpunkin irrottanut tosiaan sillä lailla, että oli tästä sahannut pikkusen tuota suojakuorta pois, niin se ilmeisesti lähtee, jos lähtee pois, mutta nyt on niin paljon purkanut tätä, että ei luonto anna periksi jättää tähän periaatteestakaan, en luovuta nyt. Niin mä ajattelin, että pitää tehdä tuohon sellainen työkalu, millä saa piettyä kiinni tätä laippaa tässä. Kokeilenpa vielä kerran.
No joo, ei ehkä mikään maailman kaunein rakennelma, mutta jospa tämä ajas asiassa. Huomasin vasta nyt, kun oli hitsannut tämä, että tämähän oli tämän 6-puolikkaan pumpuajoitustyökalu. Tai tämä varsi on tehty tuohon 6-puolikkaan pumpuajoitukseen. Näin. Saa kiinni tuosta pumpun laipalta. No, nyt sitten näköjään tuli Volvo Haldexin korjaustyökalukin sitten. Joo, täytyy taas luovuttaa. Ei tämä onnistu. No, jatketaanpa taas toisena päivänä uudestaan. No niin, ei tuo vaan suostu lähteen tuolta pulttipyssylläkään pois. Tuolla on varmaan jotakin kierrelukitetta, kun näkyy tuommoista punaista. Ja oli 2 tuommoista kovaa pinnapulttia tuolla, niin nekin vääntyi ja toinen meni poikki tuonne ja tuokin vääntyi. Ei lähde auki. Ei millään. Kolmas päivä, että lähti irti tämä. Oli ihan viittavaille, ettei lopeta koko homma.
No niin, nyt pääsee irrottamaan tuon pumpun. Eli tuolta ja tuolta nuo kuusiokolot pois ja tuolta tuo suodattimen laippa. 2 kuusiokolo ruuvia auki sieltä. Joo, ei lähde tämä pumppukaan irti, vaikka on 2 pulttia tuosta laipalta pois. On ilmeisesti niin hapettunut täältä tämä alumiini, että ei lähde eikä uskalla hakatakaan, ettei säryyttyä. Pitää koittaa vähän sievästi lämmittää tuosta, jos se auttaa. Tässä on jo kohta 3 tuntia mennyt, kun on tuota pumppua irrottanut. On kaikilla mahdollisilla systeemeillä lämmitetty ja nitkuteltu ja vaikka mitä tehty. Tulee vaan mieleen, että kun katsoo näitä kaikkien muiden videoita netissä, miten ne voi mukaan lähteä aina niin helposti irti. Tää on ihan helvetin tiukas. Nyt on ehkä semmonen millin verran irronnut tuo laippa irti. Nyt se liikkuu niinku pikkusen. Pientä edistystä taas. Tässä on vertailun vuoksi tätä vanhaa öljyä ja sitten uutta öljyä pullossa, niin näkisikö tästä?
Tässä on taas hetki vierähtänyt välissä, kun on pitänyt osia tilailla välillä. Niin. Eli mä mukaan tuossa mittaili silloin aiemmin, että tämä pyörii tämä pumppu. Ja sitten oli näitä O-renkaita mennyt rikki täältä. Niin mä ajattelin mukaan, että mä käyn ostamassa uudet O-renkaat tähän tiivistekaupasta ja laitan tämän pumpun paikalleen. Mutta sitten yhtenä iltana muistin, että silloin kun mä irrotin tämän suojan tästä, niin tämä oli ihan täynnä öljyä täältä. Oli semmoista tosi, niin kuin semmoiselle sähkölle haisevaa, aivan mustaa öljyä. Eikä sitä täällä ulkopuolella moottoria saisi olla. Tämä on varmasti vuotaa jostakin täältä tämä moottori. Näin ainakin mä oletan. Mä sitten tilasin tuolta Virosta Aeromotorsilta tämmösen uuden tarvikepumpun. Vähän yli 100 sen makso. Niin ei ainakaan jäänyt siitä kiinni, että oli niin iso homma irrottaa tuota. Vaikka tuo pyörii tuo vanha pumppu, niin on se varmaan rikki, että liekö tuo alkuperäinen. Niin nyt kun on näin paljon purettu, niin ei nyt viiti 100 jättää kiinni ennen. Laitetaan uusi pumppu sinne nyt sitten samalla. No niin, mä pistän pikkusen tänne tätä uutta öljyä tänne täyttöaukosta sisälle. Sen verran tästä alkaa vuotaa tuolta pumpuaukosta sitten ulos, niin näkee, että tuleeko sitä kuilikaasta öljyä vielä tätä sisältä. Onko siellä vanhoja öljyjä vai onko se ihan puhasta, mitä tältä valluu läpi. No niin, nyt alkoi tippasee tuolta öljyä. Näyttäisi, että ihan kirkasta öljyä tulee läpi tuolta. Mä laitan sen uuden pumpun paikalleen. Sitten pitäisi tästä alkaa irrottaa se yksi pultti, joka katkesi tuonne sisälle. Missä se on? Eikö hetkinen, kun eikö tuolla? Tuolla on tuo yksi pultti, joka katkesi silloin alussa, kun yritin aukaista tätä. Se pitäisi alkaa porraan pois. Ei uskalla vääntää, tuolla pikkutapilla menee poikki tuonne, on niin lujaisettu. Voi voi. Tehdäänpä taas vaan isompaa reikää tänne.
130 newtonin pitäisi saada tuo keskimotteri tuosta. Näköjään mennyt tuokin vähän läjään tuosta, silloin kun irrotin tätä kartaa. Niin en tiedä, osuuko se tai haittaako se tuolla. Pitäisiköhän tuo käyttää irti ja koittaa suoristaa. No niin, tämäkin joutuu näköjään irrottaa vielä. On tämä kyllä melko työmaa. No niin, sain purkautuu vähän puolivahingossa tämän koko paskan. Lähti nämä kuulat pois, mutta ainakin saa noiden merkkien mukaan kasattua samalla lailla tämä, mutta kuulia ei tietenkään saa samoille paikoille, mikä olisi varmaan ihan hyvä, mutta mennään näin. Ja koota saada tuon takaisin läjiä. No niin, nyt se on kasassa, ei muuta kuin uudet rasvat tuonne ja paikalle. Ei tämä varmaan uuden veroinen ole, mutta saa kelevata nyt. No niin, nyt on uudet rasvat täällä nivelessä. Pistetäänpä takaisin kassaan tämä. No niin, nyt sitten vaan kaikki päinvastaisessa järjestyksessä takaisin paikalle. Ja nyt viimeinkin nämä uudet öljyt tuonne sisälle. Joo, mä kävin pikkulenkin ajamassa nyt, että se vähän kiertäisi se öljy tuolla Haldeksissa, niin nyt vielä kerran tuo tulppa pois ja sitten mä lisää sinne, mitä sinne nyt vielä menee öljyä, niin pitäisi olla valmista. Jos laittaisi tuohonkin vielä uuden renkaan.
Vähänhän tuo haastavaa tämmöisellä kesäkelillä testata tuota nelikon toimintaa, mutta kyllä nyt uskoisin, että se pelaa nytten kunnolla. Että ihan älytön homma oli kyllä. En alkas enää ehkä toista kertaa tekemään, mutta nytpä se on tehty, niin onpahan ainakin kunnossa.